Kello 22.20. Big Brother -hotellissa on kuntosali. Mä en ole ikinä nähnyt niinku tommoista laitetta. Oikeesti. No niin. Jes. Voi hyvillä mielellä lähteä vaikka ryyppäämään siitä. Sä takasin sen kymppi, kun haluttiin päästä. Ai, nyt meni kaikki. Mä en saa sitä. Me saatiin montakaan vaihtu se manuaalista kardioa. Elikkä kakkoselle, mutta ei siitä eteenpäin. Mä olisin halunnut Fat Bonin, Burning tai Weight Lossi. Mut treenataan nyt sydäntä sitten. Mä kyllä tykkään mun sydänvioista. En mä niistä eroa. Sydänvika. Mulla on vähän pieni. Eikö se on pois päältä? Ei kuitaan näin löy. Eikä tää oli just tää, mikä meillä oli silloin kerro. Eli joo. Eli varoka, älä harri jumalauta. Ei mitään. Että et juokse mun päälle. Mä juoksen sut poispäin koko ajan. Kello 22.57. Big Brother -hotellin työntekijät ovat saaneet hoidettavakseen aulabaarin. Cheryl toimii hotellin hovimestarina. Hänen tehtävänään on jakaa juomaliput alakerran asukkaille. Kiitos tuosta kuntosalista, on kyllä tosi kiva. Olkaa hyvä. Ihanaa, jos nautitte. Mulla olisi tämmöistä asiaa 5 tähden hotelli Big Brotherin aulabaarista. Eli hotellivieraalla on mahdollisuus käyttää hotellin aulabaarin antimia käyttämällä hotellin omia juomakuponkeja. Alakerran hotellivieraalla on käytössään 2 viinikuponkia, 2 olut, siideri tai long drink -kuponkia ja 2 virvoitusjuomakuponkia. Jokainen hakee ja nauttii juomansa itse. Ja sauna on lämmin. Porealtaat ovat käytössä. Kiitos. Kiitos. Sitten nauttikaa illasta. Kiitos, nautitaan kyllä. Voisin jakaa nää nyt tässä. Kiitos. Viinilasillista. Kaks viiniä. Makkeet! Pelpipataan! Kello 0.19. Big Brother -hotellin aulabaarin asiakkaat ovat saaneet kukin 2 lasia viiniä ja 2 tölkkiä olutta, siideriä tai long drink -juomaa. Mua ei niin se, mua vaan se, että sä joudut oikeesti ainoa asenne. Mutta tää hotelli on ihanaa kaikkea päällä. Mut tiiäks se niinku oikeesti, että sä joudut, niinku, no et joudu, mähän olisin voinut repii noita drinkkiliput kaikkea. Mut se, että sä joudut koko ajan elämään jotain tasapaksua paskaa. Ja lipittää jotain kahta siideriä täällä joka arkilta helvetti, niin oho. Kello 0.29. Cherylin tehtävänä on ollut jakaa juomalippuja alakerran asukkaille, mutta ei sviitissä asuvalle Juhanille ja Tuulille, joille on sviitissä tarjolla kummallekin 3 olutta ja pikkolokokoiset kuohuviinipullot. Cheryl on ymmärtänyt tämän tehtävän väärin useaan otteeseen. Aluksi pyydetään pahoittelua tästä, että meillä on hotellilla tehnyt pienen virheen tässä, niin sä voit pahoittua hotellivään puolesta. Mutta niin, alas, joo, joo, ei siis, me ei voida tarjolla teille enää alakerran baarissa. Eli tässä alakerran baarissa ei voida valitse tarjolla teille enää. Vaan. Mutta niin teille, tämän teille voi ihan omaksi parhaaksenne, että siirrytte VIP-tiloihin. Ei, teille voi olla VIP-tiloissa, kenties tarjolla muuta, niin voitte tarkistaa siellä, jos haluatte. Kyllä. Selvä. Ei kai muu autosta. Siis sinä pitää mennä. Pitää mennä. Kyllä pitää mennä. Kun mä sanon, että niin voi. Niin, mutta ei VIP-asiakkaiden pidä mennä, vaan tavallaan tarjolla sitä jatkuu siellä. Mutta ei se ole pakko mennä. Koska ei tavallaan voida niitä pakottaa. Aivan, no niin, no. Ehkä se, no. Juhanilla ja Tuulilla. Mitä ottaa pois. Ne ei saa juoda noista meidän. Terve vaan teillekin. Jaha, olkaa puhujia. Toivottavasti et ollut äälästi. En ole äälästi vielä.
mä käsin väärin sen, että jokainen asukas saa niitä drinkkilippuja. Että mä en kiinnittänyt tarpeeksi huomiota siihen, että vaan alakerran asukkaat saa niitä lippuja. Saaks ne niinku, niin mulla on niinku, mä en tiedä, että saako ne olla ne VIP-asiakkaat alakerrassa. Tai siis se on niinku mulle nyt ihan epäselvä juttu. Onko sitä jossakin kohtaa tehtäväantoa kielletty? No ei. Mikäli jokin työntekijöistä ei ole kykeneväinen suorittamaan omaa tehtäväänsä, yeah, väsymyksen tai muun syyn takia, mikä on mielestäsi hotellin edun kannalta parasta? Mm. Aivan. Selvä. Mä voisin olla tarjoilija. Paras olisi, että sä vaihtasit nyt vuoroa ihmisen kanssa, joka on sun kanssa elää samaa rytmiä. Eli Miia. Tai mitä? Tai Andreas. Koska muuten mä miettii ne vuorot kokonaan uudestaan. Mulla on ihan sama. Mä voin valvoa vaikka monta päivää putkea, jos mä saan olla tarjoilija ja mä kestän sen, niin mä lupaan olla hyvä, mutta mä en nyt vaan... Kuuletko Miia? Siis, joo. Mä en halua olla siivoaja, mä en halua olla hovitusta. Joo, kyllä on viety asiaa jo. Okay. Mä en nyt kykene kumpaankaan. Mm-hmm. Siis unohda semmonen kriittistä En mä tiedä, siis muista ne kaikki neuvot, mitä sä annoit mulle ekas viikkotehtäessä. Joo, ei ihan oikeesti, älä viitti nytte. Älä ihan oikeesti nyt, ihan oikeesti. Ei kun mä lähden kohta kans menee, niin kun mä, siis joo, jo traki. Kun siis... Ei asiakkaan. Lämpönen se juotuja sanoi, niin ihan sika hyvä. Ja mä oikeesti kun menen, niin mä haluan vittu viidellisonnaa suunsa. Saatana baarin pöydällä. Lipitään semmosen ison teatterista kierrepillillä. Mä voin olla tanssilla siellä samaa, kun se on imestöistä vaan. Tai sit mä teen sen perinteisen, että laittaa tähän ne kaljatölkit siihen lippikseen ja sit siitä ne pillit. Lavatsa huhtelus agan ja en mä tiedä. Agan. Oot sä ollut joskus? Siis on, joo, kerron. Nyt sillä on sitä, mut mä en niinku oikein ole varma, että voiko kesken vatsahuhtelu heittää sairaalasta pois. Mä heitettiin silloin sairaalasta pois, koska ne asiakkaat tai ne niinku muut potilaat valitti sitä, että mä pidin liian hirveätä meteliä. Ja sit faija tuli hakemaan mut siit niinku terkkarin pihalta ja mä olin siinä rukoilemaan mun isosten kanssa. Mä olin 15 ja pääsin ekaa kertaa baari ja se oli aika vau. Mä vedin niitä virtasia. Mä en oo eläissäni juonut niin paljon virtasia kuin sinä iltana, niin kuin niin vaan joi, kun ei tiennyt miltä ne maistuu. Ja... Oho.